Ovatko ihmiset ja valtio syytäneet turhaan rahaa pientalojen energiakorjauksiin? Kuka on saanut hyödyn? 40 naista on jo synnyttänyt USA:ssa veden alla. Rentouttava, upea kokemus, synnyttäjät kommentoivat. Jyväskylässä on hiihdetty 24 tunnin hiihtomaraton. Miten hiihtäjät ovat selviytyneet raskaasta leikistä? Hyvää sunnuntai-iltaa. Syksyllä 73 maailmaa ja Suomea järisytti energiakriisi. Se laukaisi lähes hätävarjelun liioitteluun yltäviin energiansäästötoimiin. Kriisi sytytti myös ihmiset parantamaan talojensa eristystä, panemaan villaa ylle ja alle ja vaihtamaan ikkunoita ja lämmitysjärjestelmiä. Valtio on jakanut avustuksina ja lainoina avokätisesti satoja miljoonia ja tavoitteena oli tietenkin rahan säästäminen. Mahtavista rahavirroista huolimatta korjausten taloudellisuutta, teknistä toimivuutta ja ympäristövaikutuksia on tutkittu käytännössä vasta nyt. Me aloitamme tämän lähetyksen keskustelemalla näiden tutkimusten ja selvitysten pohjalta pientalojen energiakorjausten kannattavuudesta. Tervetuloa studioon toimistopäällikkö Martti Hilska asuntohallituksesta. Arkkitehti Eino Niskala valtion teknisestä tutkimuskeskuksesta sekä arkkitehti Panu Kaila museovirastosta. Mutta ennen kuin me lähdemme jatkamaan tätä keskustelua, niin katsomme pienen filmin pätkän. Näiden tutkimusten tulos hätkähdyttää jokaista peruskorjaajaa ja pitäisi hätkähdyttää myös kosolti rahaa korjauksiin syytänyttä valtiotakin. Puhumattakaan eristeteollisuudesta tai ikkunoiden valmistajista. On näet todettu yllätyksenä, että suurin osa energiansäästöinvestoinneista on kannattamattomia. Ja ulkonäöllisestikään tulokset eivät aina ole kehuttavia. Asukkaat ovat usein olleet sokeita vanhan rakennuksen sisältämille arvoille ja käyttökelpoisille ratkaisuille. Heikko ammattitaito ja tietämättömyys sekä huono suunnittelu on aiheuttanut korjaamattomia vahinkoja. Erityisesti Pohjanmaalla tämä on koettu katkerana. Tässä isäntä repii entisen talonsa haperoa lattiaa, johon lattiasieni oli iskenyt liian tiiviin korjaamisen seurauksena niin voimallisesti, että hirsinen pohjalaistalo on täytynyt purkaa ja rakentaa uusi talo viereen. Tämän talon isäntä puolestaan varautui 6500 markan korjauksiin, mutta lattiasienen vuoksi loppusumma päätyi 10-kertaiseen summaan. Ilmajoen kirkon lattian alle oli peruskorjauksen yhteydessä levitetty muovi, tuloksena lattiasieni. Mutta onneksi se havaittiin ajoissa ja miljoonan vahingolta säästyttiin repimällä muovit pois. Toisin on käynyt Parikkalassa, jossa parhaillaan keskustellaan kirkon peruskorjauksen epäonnistumisen syistä. Onko syynä alapohjan riittämätön tuuletus vai salaperäinen veden virtaaminen ja maan kostuminen kirkon alla? Kuka korvaa vahingot? Seurakunta vai suunnittelija? Esimerkkejä sienen aiheuttamista tuhoista on Pohjanmaalla ja yksinomaan Ilmajoella 70, naapuripitäjissä kymmenittäin. Sienen aiheuttamat vahingot nousevat miljooniin markkoihin. Jälleen kysytään, kuka korvaa, kukaan ei ole tähän mennessä selvästi vastannut. Yleinen syy on vanhojen rakennusten alapohjien tiivistäminen betonoinnilla ja muoveilla. Entiset rakentajat nimittäin tiesivät tiivistyksen vahingollisuuden, nykyiset näköjään eivät. Tässäkin kauppa- ja teollisuusministeriön oppaassa jaetaan vielä tuhoisaa tietoa. Asukkaalle kohtuuttoman kallis ja jopa rakennuksen toimivuutta huonontava ratkaisu on usein ollut asuntohallituksen ohjeessa asetettu vaatimus ulkoseinän lisäeristämisestä, vaikka seinä olisikin pitänyt lämpöä tyydyttävästi ja vaikka lisäeristys on johtanut huoneiden käyttökelpoisuuden huononemiseen. Miksi sijoittaa 40-50 000 markkaa ulkoseinän lisääristämiseen, kun sillä saavutettu vuotuinen säästö lämpölaskussa jää muutamaan sataan markkaan? VTT:n Oulun rakennuslaboratorion selvityksen mukaan energiansäästötoimien kannattavuusjärjestys saatiin seuraavanlaiseksi. Selkeästi kannattavia toimia oli vain termostaattisen patteriventtilin asentaminen ja yläpohjan eristäminen yläpuolelta. Kolmannen lasin asentaminen kaksilasiseen ikkunaan on jo kyseenalaista, samoin ulkoseinien lisäeristäminen sisäpuolelta. Ulkopuolisen eristyksen lisääminen seinään ja uusi kate on selvästi kannattamatonta, samoin alapohjan lisäeristäminen ja yläpohjan lisäeristäminen alhaalta.
Huonoiten kannattaa selvityksen mukaan kaksinkertaisten ikkunoiden vaihtaminen kolmilasisiksi. Lisäeristämisellä on ehkä säästetty energiaa, mutta ei rahaa. Piirustuspöytien äärellä lasketut arvot näyttävät olleen teoreettisia ihannearvoja, jotka ovat sortuneet käytännön toteutuksissa. Kuka tästä kaikesta on hyötynyt? Ainoa hyötyjä on ollut teollisuus, joka on pystynyt siivittämään eristeiden ja ikkunoiden myyntiä suurilla markkinointipanoksilla. Häviäjä on ollut yksityinen ihminen, joka on sijoittanut omia ja lainattuja sekä valtion tukirahoja tarpeettomiin korjauksiin yleisen energiahuuman villitsemänä. No niin, hyvät herrat. Miten te kommentoisitte tätä äsken nähtyä? Missä meitä nyt tavallisia ihmisiä on todella jymäytetty? Ja pahasti. No minä sanoisin, että tässä ainakin jymäytetään pahasti, jos sanotaan, että tämä on kovin laajaa ja valtiovarojen tuhlausta ollut tämä homma. Sillä ensinnäkin, mitä tulee energiasäästöön, jota on tapahtunut tähän mennessä vuodesta 1973, se niin paljon, että se vuotuinen rahamäärä vastaa noin 3-4 miljardia markkaa. Niin siitä näiden ulkoseinäkorjausten osuus on varmasti alle prosentin. Että tämä on niin kuin vahvasti liioteltu, mutta sinänsä hyvä asia, ettei tehtäisi huonoa jälkeä. Ja koko tämän asian tausta on, että sekä suunnittelu että toteutus on heikkoa, niin kuin tässä Niskalan kirjassa todetaan. Että tämä on kokonaisuutena niin koulutuskysymys, mutta jos ajatellaan energiansäästöä kokonaiskäsityksenä, niin mehän toimitaan asuntohallitus sekä muut viranomaiset siltä pohjalta, että säästöjä tapahtuu koko energian käyttölinjalla, energian kehityksessä, siirrossa ja käytössä. Ja nyt täällä käyttöpäässä niin lämpöenergiaan hän menee seinämien ulkovaipan kautta ulos ja sen takia on lähdetty parantamaan näitä ulkovaippoja. Ja tässä on ikävä kyllä jouduttu monta kertaa niin huonoon tulokseen, kun jopa meidän tutkimuslaitosten laatimat ja ministeriön laatimat ohjeet, niin kuin äsken vilautettiin, niin ne on vääriä. Ja sanoit tässä, että valtion rahat ei ole menneet hukkaan valtion kannalta, mutta nyt on kysymys niistä yksityistä perheistä, jotka ovat korjanneet asuntojaan. Ja ajattelin, että asuntomessualueet ovat sellainen peruskorjauksen mannekiinikohde. Ja jos puhutaan tästä viime kesän Kuusankosken messualueesta, siellä maksoi jotain 3500 markkaa neliö korjattu asunto. Samaan aikaan Karkkilan Fagerkullassa yksityiset perheet korjasivat hyvin samantyyppisen teollisuusasuntoalueen ja se maksoi noin 600 markkaa neliö. Ja sinne silti tehtiin täysin hyvät asunnot. Laitettiin uudet keittiöt, sähköt, lämmitykset, kylpyhuoneet, näin poispäin, maalaukset. Tämä on asuntoa kohti yli 100 000 markan ero ja yksityisen perheen rahoissa 100 000 on hyvin pitkä penni. Ja nyt siis valtio näillä lainoitusohjeillaan ja avustusporkkanallaan painostaa yksityisiä sijoittamaan tällaisen 100 000 ylimääräisen summan asuntoonsa. Eli tässä käy niin, että viimeinen keino halpaan asumiseen, eli asuminen hiukan ehkä puutteellisessa vanhassa talossa, niin viedään pois. Peruskorjauksesta on tullut hyvin suuri business ja siinä on liikkeellä hyvin voimakkaat rahan keräjät silloin. Tämä business on melko suuri, sillä peruskorjaukseen pistetään nykyisin rahaa noin 8-9 miljardia markkaa vuodessa. Ja tästä tosin menee siis suuri osa niin kuin erilaisiin muihin teknillisiin laitteisiin kuin julkisivun tai ulkoseiniin. Periaatteessa myöskin tämä ulkoseinien korjaus, niin siinä on kolme syytä useimmiten. Ensinnäkin, että huoneet on vetoisia, ne täytyy korjata ja saada lämmönpitäviksi. Toinen on sitten, jos halutaan säilyttää jonkun asuntoalueen ulkonäkö, niin, ja julkisivu on rapistunut, se on korjattava. Ja kolmas on sitten tämä rahansäästö energiassa. Että tässä on siinä mielessä niin kuin harhaanjohtavaa, jos sanotaan tässä Niskalan tutkimuksessakin, että ja otsikkona on energiakorjauksia, vaan sanotaan, että se olisi niin kuin talojen peruskorjauksia, joista energiakorjaus pitäisi erottaa.
Ja silloin myöskin sitten ne kannattavuusluvut on toisen näköisiä, jos jätetään muu korjaus pois. Kyllä. Tässä tekemässämme tutkimuksessa tosiaan rajoitutaan vain näihin kannattamattomimpiin energiakorjauksiin. Meillä toki on myös kannattavia energiakorjauksia, eli tämmöiset lämmitysjärjestelmän säätö- ja tiivistämistoimenpiteet, jotka ovat halpoja ja kannattavia. Ja nämä tutkimustulokset ja tuossa alkufilmissä esitetyt tiedot koskivat vain näitä aika heikosti kannattavia, kalliita rakennuksen ulkovaipan korjauksia. Mutta ihmiset ovat, joo, mut silti esimerkiksi tämä lisäeristämisopas, joka on siis valtion instanssien laatima, VTT ja kauppa- ja teollisuusministeriö, tämä hyvin voimakkaasti puhuu pelkästään lisäeristämisestä. Ja tässä esitetään sitten teknisesti vaarallisia ratkaisuja, juuri sellaisia tulevia mahdollisia lattiasienipotilaita. Ja jääkö näidenkin rakennusten korjaajat sitten yksin maksamaan sen korjauksen aiheuttama tuho, niin kuin on käynyt näissä lattiasienissä? Ja tässä ihmetyttää esimerkiksi tämä yläpohjan eristäminen. Täällä puhutaan pelkästään villan laittamisesta sahanpurueristeen päälle, ja se voi olla vaarallista. Miksei kerrota siitä, että sahanpurua sahanpurun päälle? Sehän on halpaa. Se on ehkä niin halpaa, että siitä ei sen takia puhuta. Heidon Niska, teillä on käytännön kokemusta, nimenomaan käytännön tutkimustuloksia. Missä ihmiset ovat nyt tehneet pieleen meneviä ratkaisuja? Kyllä tuo ulkoseinien eristäminen on semmoinen vaikeaksi osoittautunut. Se on vaikea sekä siinä mielessä, että talojen ulkonäkö ja tilojen käyttökelpoisuus usein huonontuvat siinä. Ja toisaalta vaikeaa myös siinä mielessä, että tulee tämmöisiä teknisiä virheitä. Esimerkiksi talon tiiveys huononee, asumisviihtyvyys huononee sen myötä. Miksei kukaan neuvo ihmisiä eikä auta? Miksei näitä valvota? Kenestä se on tässä kiinni? On puute juuri ammattitaitoisesta väestä kaikissa portaissa. Onhan siis meillä rakennusmestareet, arkkitehtejä ja kaikkea maa täynnä. No niitä on, mutta kun missään koulussa ei ole viime vuosia lukunottamatta, niin opetettu, kuinka talo korjataan, vaan on aina opetettu vain, kuinka rakennetaan uutta. Vaikka tätä on harjoitettu 10 vuotta, vaikka tätä on harjoitettu 15 vuotta, niin silti ei ole. Niin tämähän lähti tämä peruskorjausajatus kyllä jo ennen energiakriisiä, että esimerkiksi asuntohallituksessa pyrittiin pääsemään korjaamaan näitä silloin sodan jälkeen rakennettuja, varsinkin pientaloja, jotka oli huonokuntoisia, ja se oli se kunto, jonka takia lähdettiin, mutta että samalla todettiin, että minkä takia tehdä siis paljon kuluttavaa taloa, kun voidaan samalla kun korjataan, niin tehdä se myöskin vähän kuluttavaksi. Kun tiedon puutteesta puhutaan, niin millä vastuulla valtio esimerkiksi julkaisee oppaita, jossa annetaan väärää tietoa? Silloin on vähän ikävä sanoa, että kun ei ole oikeata tietoa, niin annetaan väärää. Ja toinen tai kolmas asia vielä, joka tähän liittyy, nyt on paljon kirjoitettu lehdissä tästä tiiveyden eli sisäpuolisen muovikelmun aiheuttamasta huoneilman huononemisesta. Sanotaan, tiivis rakentaminen on johtamassa nopeasti lisääntyviin allergiahaittoihin. Toisessa lehtijutussa sanotaan, energian säästyminen näkyy jo sairaustilastoissa. Eikö sittenkin ihmisen asuntona täydy ajatella taloa eikä energiasäästökohteena? Toki näistä tiivistettävistä korjattavista taloista suurin osa on niin hataaria, että niissä on tiivistämisen varaa ennen kuin joudutaan tuohon vaaravyöhykkeeseen huoneilman laadun suhteen. Joo, mutta se voitaisiin tehdä juuri tällaisena, sanotaan, insuliittihirrelle, niin kuin Karkkilassa tehtiin, saadaan tätä tuulitiiveyttä lisää, mutta nyt ajetaan muovikelmutiiveyttä, josta puhutaan aivan eri asiasta kuin siitä pienestä tuulitiiveydestä. Paljonko näihin turhiin investointeihin, jos puhutaan turhista investoinneista, niin on nimenomaan syynä se, että teollisuudella ja yritysmaailmalla on tällainen valtava markkinointipanos hallussaan, jotka pystyvät sitten ohjaamaan, lisäämään, saamaan ihmiset mukaan, rakentamaan uusia katteita talon mineriittin rouhelevystä ja et cetera, et cetera. Suomalainen omakotiasukas on hyvin itsenäinen ja haluaa itse tehdä päätöksensä, ja kyllä hänen päätöstensä pohjalla on hyvin paljon tämä teollisuuden mainon. Niin, tietoa ei tule, kun sieltä kukaan ei laita lehteen ilmoitusta, että elää lisäeristä taloasi, elää uusi ikkunoitasi, laita liimapaperia, laita purua ullakolle. Se ei kenellekään tuota, ja sen takia siitä ei puhuta. Ja sen takia mä näkisin, että valtion pitäisi olla ajamassa niin kuin kansalaisten etua tässä. Miksei valtio aja kansalaisten etua? Kyllä ehdottomasti. Siis sanotaan, että esimerkiksi asuntohallitus, joka on lähinnä vain niin kuin tätä rahaa jakava, lainottava ja avustuksia jakava
valtion laitos on joutunut tekemään hyvin pitkälle meneviä yksityiskohtaisia ohjeita rakentajille. Ja, mutta nyt on, mä näkisin osasyynä tässä näissäkin pientalojen virheissä on se, että kun meiltä siirrettiin kunnille tämä lainanjako, niin siellä kuntatasolla ei taas riitä ammattitaitoista neuvoja, vaikka luotiin tämä energianeuvoja-järjestelmä, että meillähän on nyt yli 200 energianeuvojaa kunnissa, jotka koittavat näitä peruskorjaajia neuvoa, mutta heidän tiedotkaan ei aina riitä ja sitten ennen kaikkea resurssit. Mutta missä riippuu sitten tämä valtion oikea neuvonta, jos sanotaan, että nyt valtiolla on paljon vääriä ohjeita, sitten on nämä mainokset, jotka riippuu siitä valmistajasta, niin mistä ne kuntien energianeuvojat saisivat sitten muuta tietoa? Niin, tuo on ehkä aika kärjistetysti sanottu tuo, että on vääriä ohjeita. Ne ohjeet on semmoisia, mitä näillä tutkimusresursseilla ja näillä mahdollisuuksilla on pystytty asiantuntijoiden toimesta saamaan aikaa. Joo, se on totta, että olisi pitänyt paljon voimakkaammin tukea esimerkiksi VTT:n tutkimusta ennen kuin aletaan jakaa satoja miljoonia. Olisi voitu selvittää ensin muutamalla miljoonalla ennen kuin lähdetään liikkeelle. No hyvät herrat, jos meillä on nyt aikaa hieman niukalti tässä, mutta jos tämmöisenä yhteenvetona vielä jätettäisiin hieman menneet.